Konevisti 70. juhlavuosi kulminoituu suureen juhlanumeroon, joka tulee aivan lähipäivinä. 70 juhlavuotta käsitellään isossa kokonaisuudessa, jossa on Suomi vuonna 1952. Mihin olosuhteisiin ja millainen Suomi oli? Paljonko oli viljelijöitä, paljonko maatiloja? Juuri silloin, kun Konevisti perustettiin. Käsittelemme myös toimituksen tänä päivänä sekä Konevistin sisältöjä silloin ihan alkuvuosina. Toki meillä on myös ihan rautasta normaalia testiasiaa. Metaanitraktori on vihdoin käynyt testin rupeaman, mutta meillä on myös rehunkorjuuteema. Akroniki AMC Pulse on ajossa ja sitten on esittelyä erilaisista nurmikoneista sekä konttilogistiikan käyttö rehukorjuussa. Juhlanumerossa käsitellään myös Loimaan koekentän tuloksia sekä nimenomaan pitkäaikaisia vaikutuksia, mitä olemme eri mittausmenetelmillä havainneet. Ehkä tulevaa talvea ajatellen yksi aivan kulminaatiojuttu on yksitorvisten linkojen vertailu. Okei, lingot ovat vähän eri kokoisia ja eivät ole niitä yleisimpiä merkkejä, mikä itse asiassa asettaa hyvin kutkuttavan asetelman tähän linkotestiin. Maanrakennuspuolella meillä on käsittelyssä risupeto, aivan uusi kokonaisuus, jossa pystytään pienempää runkoa ikään kuin puimaan suoraan energiapuuksi Liebherr-alustakoneena. Ja sitten legendaarinen ketjumara kokee uuden tulemisen, kun se voidaan asentaa nykyaikaiseen traktoriin ja tehdä pienemmällä investoinnilla salaojia. Tilaa verkosta tai hae lehtipisteestä omasi.